Mitä ihmettä täällä tapahtuu tässä mapissa? Sitten, let's go! Miten... Et sä laita mua ihan alkuun! Oh. Who lives in the pineapple under the sea? SpongeBob SquarePants! Juurikin niin, kyllä kuulitte oikein. Paavo Pesusieni tulee nyt Stumblekaisiin. Paitsi itse asiassa, mun mielestä Paavo itse ei taida olla edes mukana. Ainakaan vielä. Eli tällä videolla tutkitaan tulevaa päivitystä. Ja miksi mä olin niin innoissani tästä tätä markkinointia, että tulee uusi tapa saada skinejä. Mutta valitettavasti ainakaan tässä päivityksessä ei niitä näy. Toivottavasti semmonen tulee, kun tää versio julkaistaan. Koska alkaa tulla vähän tylsä keräillä shardeja. Mutta uusia mappeja kauheasti kaikkien mennä kattoo. Vai että Paavo Pesusieni. Tuli muuten uusia spessujakin. Tää on aika laaja video, mutta toivottavasti jaksatte katsoa. Aloitetaanpa nyt homma emoteilla, nimittäin tänne on tullut ei yksi vaan kaksi uutta emotee. Täällä on tämmönen spatula slappi ihan ensimmäisenä, eli paistin lastalla lätkäsee menemään. Ja tää ei oo pelkästään niinku nyrkki, mut vaan uudella grafiikalla. Tässä on vähän pidempi kantama, eli sä voit lyödä vähän kauemmas tyyppejä. Se voima on jo ihan yhtä kova mitä nyrkissä. Näin lukee siis päivityksen tiedoissa, mutta mun mielestä se on kovempi kuin nyrkissä, näette sen kohta. Ja mä sain tosiaan just tietää täältä näin Stumblekaisin tyypeiltä, että se uusi tapa tienata skinejä tulee vasta sitten siinä oikeassa versiossa, eli tässä lokakuun lopulla. Sitten on tää karate choppi, ja tässä on kans kantama vähän pidempi kuin normaalissa nyrkissä. Sitten tää tulee joku tämmönen kaktus emote, Happy Diwali, joka on intialainen juhla, ja Happy Thanksgiving. Ja sit vielä tommonen kalkkunakin tulee, voitte sitäkin heitellä ilmoille, jos haluatte. Tulee spesiaali footstepit, tää on itse ensin, onko ensimmäiset spessu footstepit koko peliin? Kyllä, no saippua kuplia. No miksi ei, totta kai. Sitten on tommonen etanan jättämä jälki. Siitä lentää hampurilaisia, hyvin samanlainen kuin tämä näin, ja tommosia vielä medusoja. No mennäänpä katsoa nyt nää skinit. Mitä skinejä Paavo Pesusieni yhteistyö tuo tähän peliin? Nää on vähintään eeppisiä tai parempia nämä uudet skinit. Saanen esitellä ensimmäisenä maissipötkö, jolloin kyllä hienot aurinkolasit. Sitten on kaksi tämmöstä alien tyyppiä ja vielä tämmönen master sloth, eli master laiskiainen. No nyt on oikeesti hauska skini. Joo, tää niinku pranu approves. Tämän mä hyväksyn. Sitten me päästään jo legendaarisiin skineihin ja niitähän alkaa löytymään täältä. Ja nyt, siis tää vois luulla, että tää on tullut tässä päivityksessä, mut ei oo. Vaan täällä tulee nyt ekana Krabby Patty, joka on niinku se hampurilaismesta siinä mun muistaakseni. Sitten on joku tämmönen kaktus. Nää liittyy nyt sitten noihin intialaisiin juhliin jo. Popcorni tulee tänne. Virtual Riley. Sillä on VR-lasit ainakin päässä jostain syystä. Ja laama. Laamatyyppi tulee. Mackenzie. Eikö tää Paavo Pesusienestä? Mun muistaakseni joo. Kaiju. Ei mitään ihmettä täällä tapahtuu. Mulle mitä aju, mitä nää on. Tappaja valas. Onpa hauskan näköinen ukkeli. Sit tulee niinku tämmöstä jotain Splinter Cell-tyyppejä. Täällä on joku sniper rifle tuolla selässä. Mitä täällä tapahtuu? Wow, nyt on hieno skini. Nyt on äärimmäisen hieno skini. Aikoinaan kun pelasin niitä pyssypelejä, niin oli aina siisti laittaa tommonen suojapuku päälle ja mennä siellä ihan hostina. Tää on ihan superhieno. Yksi mun lempparille keskineistä. Ja sitten on joku lentäjä. Minä olin lentäjän poika, lähes Stumble Pro, siis itsekin. Ja ei tuu muuten yhtäkään uutta spessuskiniä. Mielenkiintoista, mut ihan kiva juttu. Mut myyttisiä skinejä tulee. Tää tulee mitä? Herra jestas, ei tämmöstä skiniä saa tulla. Siinä on niinku kalkkuna, jolla on niinku tää Mr. Stumblen pää ja tommonen veitsi jahtaa sitä. Oh no. Nyt me ylitettiin jonkinlainen raja mun mielestä. Sitten löytyy Flying Dutchman, lentävä hollantilainen. On oikeesti kivan näköinen skini. Ja siinä noi olikin noi myyttiset skinit, joten me voidaan mennä nyt pyörittelemään tää tota ilmasta rullaa, joka on ilmanen vaan tässä betassa, ja nää skinit ei tuu mulle oikeeseen peliin, joten nyt lähtee rulla pyörimään, ja mitä me halutaan täältä on molemmat spessu emote, että me päästään testailemaan niitä, jonka jälkeen me voidaan myös katsoa sit niitä uusia mappeja. Käydään kurkkaan tän jälkeen vielä noi Victory Animationit, ne me ainakin missattiin. Ja sieltä me saadaan Karate Choppi. Mahtavaa, me tarvitaan enää nyt sit se toinen spatulas läppi, ja tuleeko se heti sieltä? No ei ihan vielä. Ja sieltä tulee spatulas läppi. Täydellistä. Nyt me voidaan katsoa loput animationit ja sitten mennään testailemaan uusia mappeja ja uusia spessuja. Tää on kieltämättä kyllä tosi outo yhteistyö, koska täällä ei mikään viittaa niinku ihan täsmälleen tismalleen tuohon Paavo Pesusieneen, toisin kuin Smurfeissa oli selkeä viittaus ja yhteistyö.
Täällä on animationissa tämmönen trumpetti ja sitten joku tämmönen twirl pyörähdys, selvä homma, mutta täällä on yksi aika hauska, joka näkyy munkin videolla välillä, eli few minutes later kyltti, eli tää siirtymä, joka näkyy tossa. A few moments later. Hei! Tervetuloa takas. Sitten on joku Victorin kunnon pomppu. Sitten täällä nappaillaan näitä meduusoja. Sitten on vielä Diwali Dance, eli liittyy siihen intialaiseen, hindulaiseen juhlaan. Ja sitten on Spessu Animation, Nunchuckit pyörii tossa. Onko sit Frontside Ollie? Oho, toi on aika eeppinen. Ja sitten on Pieru Animation, klassikko, ihme, ettei ollutkaan vielä. Ja sitten hyökätäänkin ton kalkkunan kimppuun. Nää on itseasiassa ensimmäisiä spessuja myyttisiä animationeita. Ensin eka on niinku nuke, okei, kunnon pamahdus, räjähdys, vähän niinku tämä näin tossa noin. Sitten löytyy joku kuolleiden tanssi. Nyt, wow, kun on hienoja moveja. Tää on hauska. Saa pikku sähkötällit, cheerleading ja sitten nää olikin toi nuke. Nyt me ollaan tsekattu kaikki muut paitsi nää uudet mapit täältä. Nää mitkään ei liity Paavo Pesusieneen, ei oo mitään Paavo Pesusieni-mäppejä, mut ihan ensimmäisenä on joku Stumble Up-niminen mappi. Käydään kattoo nää ja sit ihmetellään vielä vaikka Lavalandissä noita spessuja. Tommosessa Lavalandimäisessä mapissa mä koen, että ne on ehkä kaikista parhaimpia. Mitä ihmettä täällä tapahtuu tässä mapissa? Me lähdetään täältä ja me otettiin joku ihan vääräskin, tai no mennään vanhalla skinillä, eipä sillä niin väliä. Tää on siis niinku Only Upin tyylinen. Tää on ihan superhauska. Ei oo hetkeen tullut, vaikka mä oon tässä vaiheessa vasta, niin silti näin hauskaa mappia vastaan. Mennään tonne, noin tässä kestää kauan. Tossa näkyy oikeastaan tommonen aikakin vielä, että kuinka kauan me ollaan tätä menty. Ihan ekaks pompitaan täällä näin ja väistellään tämmösiä tuttuja esteitä muistakin mäpeistä. Mitäs sitten? Tulee tommonen boostimatto, ollaan ykkösenä vielä, hyvin menee. Katsotaan saadaanko maailmanennätys aika täältä. Kunnon boosti. Mitä? Eikä, nää on niinku floor flipin näitä esteitä. Et sä laita mua ihan alkuun. Tää on oikeesti ihan äärimmäisen hauska idea. Tää on tämmönen mappi, jota voikin pelata itekseen. Tää periaatteessa antais Stumblekaisille ihan uuden niinku genren näihin mäppeihin. Elikkä tämmösiä, joita sun pitää yrittää ite päästään mahdollisimman nopeasti läpi. Ei tarvis olla edes vastustajia. Tää on oikeesti yllättävän pitkäkin mappi. Mä aloitin alusta ja vaihoin skiniä ja katsotaan selviydytäänkö me tätä edes tonne ylös asti. Tässä on kunnon niinku kaikki taidot koetuksilla. Mitä täällä alkaa tulee jotain ihme pommejakin päin pläsiä. Pitää keskittyä. Ei oo hetkeen tarvinnut keskittyä mihkään mappiin näin paljon. Ollaanko jo loppusuoralla? Nyt Pranu, come on, me, let's go. Me selvi... Oh, Stumblekais tuo nyt ihan uusia puolia niinku esiin. Ja sitten, let's go! Miten? Toi on ihan rikki! Tää maistiainen saa riittää nyt tähän videoon ja läpästään tää Only-appi ihan omalla videolla. Mennään katsomaan toinen mappi. Seuraavana olisi sitten tämmönen kuin UFO OMG tai UFO MG. Elikkä nyt on kyseessä Elimination-mappi, ei oo reissimappi. Näyttää hyvältä. Mä tykkään Elimination-mapit, on todella hauskoja. Ja viime aikoina on tullut tosi paljon vaan sekalaisia reissimappeja, niin nämä mapit tuntuu olevan tosi hyviä. Näyttääpä tää skini hyvältä tässä. Mitä täällä tapahtuu, jos okei, sieltä tulee jotain roskaa päälle. Haluuks mä, että toi ottaa mua kyytiin? Eikö se työntää mua tonne päin? Tuonne alas voi mennä. Haluunko mä mennä sinne? Mitä? Wow, kun toi esteli ihan hulluna, että mä pääsis tänne. Sitten me voidaan lentää tänne. Mitä tapahtuu, jos mä hyppään tohon noin? Ei. Voi himputti sentään. Mitä ihmettä täällä nyt tapahtuu? Tohon tulee tämmösiä erilaisia tasoja. Räjähtääks noi roskat? Ei kun, mä oon ihan kujalla. Mitä nyt? Toihan lähti uppoamaan toi koko höskä tosta. Mitä ihmettä? Uppoako nää höskät kuitenkaan? Eli toi lähtee toi keskiosa kokonaan poijes. Eli mä voin hypätä sitten tota kautta tohon noin. Ei se lähti, se lähti pois ja sitten se tulee takaisin. Todella mielenkiintoinen elimination mappi. Tervetuloa Lavalandiin testaileen tänne Pranun laboratorioon. Nimittäin tänään testataan vähän paistinlastaa ja tommosta ihme punaista isoa kättä. Elikkä paistinlasta, ei toi kantama nyt hirveen pitkä oo, kun me ei osuttu tohonkaan. Noni, nyt mä haluan osua suhun edes. On muuten vähän enemmän damakee. Eikä muuten ihan niinku vähääkään. Mä en nyt osu edes niinku ladon seinään täällä mun paistinlastalla, mutta tää on ihan sekopäinen. Kattokaa siitä! Mitä ihmettä, toi lähtee kyllä ihan täysiä. Tää paistinlasta nyt, mitä tässä tapahtuu? Nyt sinä länkkäri siinä, tai mikä kaivaja oletkaan. Pysyt siinä nyt,
Ja no se meni sinne. Pysyt siinä paikallas. Et nyt lähde karkuun. Voi himputti tän paistinlastan kanssa. Noniin. Nyt lähet tosta noin paistinlastan voimalla. Mulla ei valitettavasti ole nyrkkiä tällä tyypillä, mut kyllä te tiedätte, mihkä nyrkki pystyy. Toi kyllä lentää ihan kuin niinku siis superpunchin tekisit, mut nyt ei vaan tarvi tehdä superpunchia erikseen. Mä en tiedä, jos tällä tekee superpunchin, et mikä se vaikutus sitten on. Tosta noin! Täältä lähtee köyhän miehen superpunchi sinne meni. Puheijaa, mitä päivityksiä. Toivottavasti hei tykkäsit tästä videosta. Nähdään hyvinkin pian ton Himputin Stumble App-mapin parissa. Mä haluun päästä sen nimittäin läpi. Nähdään ensi kerralla. Moi moi!